Billy entered channel. Halo! Halo. Mitä vittua? Vittuileks ne? Ei vaan tää vittu paska mumla. Tää ei niinku toiminut ollenkaan, vaikka vedin audiovisuaatin monta kertaa sammutin ja tein vittu kaikkea. En mä tiedä, saatana. Piti käynnistää kone uudelleen vittu, että rupes toimii. Paska vaan vittuille. Se on varmaan sama, kato, kun toi mun mikki, kun se menee sillä hiljaiseen. Niin, siinä on Niin joku mun pitää homo. käynnistää kone uudelleen vittu. Siinä on joku homo. Siinä on joo. Tiedätkö mitä tapahtuu? No. Anna mä näytän tän. Nimittäin mä en tiedä mitä helvettiä tapahtuu. Oot sellainen googlaa. Joo. Odotpa ihan sekka. Tässä homostelee nyt. Ota. Käy To kattoo mun public Hitboxista 14. nopeasti mitä Link tää to bugaa. hitbox.tv. Mä... Mitä vittua? Mitä vittua tää tapahtuu? Siis kuuluuko sun Dessu äänellä? Joo, ja ei oo mitään rekyyliä. Kato, kun mä otin vahingossa alussa Dessun. Sitten mulle tuli se uusi valinta ja mä nappasin saman tien Pekan siitä, P2-tonnisen. Niin Niin. tässä vittu on Dessun äänet ja tää tuo rekyyli ei reagoi. Katohan vittu. Siis Jessellä oli toi ihan sama. Mitä vittua? Tossa yksi päivä. Niin P2-tonnisen just kans. Se rupes ampuu, niin se oli, siis siinä oli kyllä vissiin rekylikin, mut se oli ihan Dessu äänet. vaan. Joo. Siis ei millään tavalla toi ruutu heilu, kun ampuu. Ja se kuulostaa noille pelaajille kans siitä, että sulla olisi Dessu. Ai oikeesti? Joo, se kuulostaa vielä. Vittu miten nättii. Se on joku Deathmatchin juttu varmaan. Joo, joku bugi se on vittu. Vittu miten hyvä. Antaa vaan vähän Dessua pojille. Meneekö se kaikki kudit ihan suoraan? No mä en tiedä, tuntuu kyllä osuvan välillä nää. Anna mä testaa vittu vähän. Menee! Mitä helvettiä? Ei vittu, mitä mä oikein... No mä vaan jyrätä vittu ja ampua nappi pois. Kyllä. Saanko mä vakman? Vittu miten paha. Toi just itse asiassa sama, Jaa. missä me pelattiin Jessen kanssa silloin. Ei, me pelattiin Jessen kanssa silloin, niin oli tää Only HS ja sit toi... Niin Ei kaikki vastaa joku kaikkia. brutaalinen servo kuitenkin. Joo. Vittu miten hyvä olis, kun olis vielä Dessun tehot tässä. Älä vitos. Ihan vittu äkään. Jännä vittu miten tommosen pukin. Ja sekin on varmaan Dessu ottanut sitä tyyliin. Mä sinne alussa otin Dessu vain, sit mä ajattelin, että mä aloin pelata Pekalla alkuun. En oo Joo. pelannut taas. En muista mitä se meni. Jotain paskaa ja... Nättiä kun mikään. Vittu toi kuulostaa tyhmät kun Niin. vittu nopee tolvi. Vittu! Tuu ottaa samanlainen tän.